Vaikka mä nähnyt peilistä yhtään mitään. No mitä sun tarvii peräpeiliin nähdä? Peräpeili, no perkele, kun peräpeili on, kato tuossa silmien kohdalla, se häikäisee saatana, mutta täytyy täältä katsoa. No pakko, mun on tietä kattoo. Saakeli. Onko sä oikein, mulla on kortti, kyllä E-kortti vielä. Eikö minkä takia sulla on kortti, jos et sä pysty ajaa? Mä pystyn ajaa siinä kun sinäkin. Jos et sä yöllä ja päivällä pysty ajaa, niin kortti pois, komunuta miehen. Haista home! Saatana. Lähden nyt vetään perkelettä, joka rupee tuleen mennä tästä kepistä. Hei! No kerrankin lyöt mua siellä kepillä, niin mä sanoin, että vittu tulee mennä takaisin ihan oikein. Hei, Make! Kokeile, piruutta, pistä kokeile! Pistä kokeile, saatan, niin katsotaan kuinka sä konveesissa. Ei mitä hei! En minä ole työmies, perkele, mä saan tälläkin tulen vedettyä. Ei mitään väärää! Perkele! Älä kaada sitä vittu lippakotoa pian alas. Meidän tulee kuski tuolla, niin... Joo, mutta takakuskurissa ei aita, jota laki sanoo, että siinä on 40 metriä oltava väliä. Meillä on kuskinainen, minkä kanssa hän antaa kuskin olla, ei se mitään ymmärrä, tommonen kuskinainen. Naisen logiikka on naisen logiikka. On. Ammattikonstaapeli Tuppurainen Suomen poliisivoimista. Hyvää päivää. Tässä teidän korolassanne on jotain vikaa. Aloittaa. Takana ei ole kuin vanteet. Ja Wunderbaumi tuossa peilin alla heikentää näkyvyyttä. Auton melutaso on aivan liian korkea. Eikä teidän korollanne ole edes katsastettu. Mennäänpäs tonne autoon.